mutta sitten toisaalta on ehkä jopa todennäköistä, että sieltä kuitenkin lähtee suhteellisen nopealla aikataululla joitakin isoja lainsäädäntöhankkeita liikkeelle, joiden sisällöstä vallitsee kuitenkin jonkin sortin konsensus republikaanipuolueen sisällä ja Donald Trumpin ja hänen esikuntansa välillä. Mm. Eli on täysin mahdollista, että tästä kaoottisesta tilanteesta huolimatta niin seuraavien 2 vuoden aikana republikaanit pyrkivät. Espoossa, että Vainikkalassa. Ja siellä on jotenkin niin kuin ihan toinen tunnelma. Ja kun mä aika pitkään esimerkiksi uskon pukkiin, niin se perustui siihen, että täällä Espoossa ei tullut oikeita joulupukkiin. Mutta siellä oli. Se pukki oli ihan toisen näköinenkin, että sillä oli yleensä turkki väärinpäin.